Nyt olisi niinku tiistai-aamu ja kello on aika lailla 4. Ja mä tulin nyt duunaamaan näitä uusia autoja. Meillä tuli eilen 10 autoa lisää ja nyt meillä on niinku tontti aivan täynnä. Tuli puuhastelemaan niiden parissa ja kurkataan, että minkälaista kalustoa sieltä nyt tuli tässä viime kuormassa. Siitä meiltä tuli tuommoinen Subaru Exiga 2-litrasella ahdetulla tekniikalla. Sitten tuli vanhempaa Laurelia ja tää on V6 turbokoneella. Tää on kyllä mielenkiintoinen ja tosi hyvä kuntoinen peli automaattiaskilla. Se on kyllä hyvän näköinen. Sitten Toyota Raktis aerosarjaa tuo heti siihen autoon vähän ilmettä. Jeetsetäs 173, eli neliveto, yksi Jeetsetä vapari. Vähän ahdasta, mutta takaa näyttää tuolta ja crowni tuolta. Ja nelivetopeli. Sitten 2-litrasella automaattiaskilla Nissan Laureli. On hyvän näköinen kyllä. Kurkataan takaata kans. Sitten siinä on kakkoskorista Mark X:ää ja mä vaan tykkään näiden ulkonäöstä. Voisko sanoa, että tää on vähän niinku Crownin kanssa semmonen sisarmalli. Tuli tommonen Nissan Skyline 250 GT ja on alustasarjaa ja isoa vannetta ja mustaa nahkasisustaa, niin tää on kyllä hyvän näköinen kans. Sitten tuli tommonen neliveto Altezza Gita. Sen näköinen peli. Sitten tuli GS350 ja mä jotenkin fiilaan, kun tähän päivitetty noin takavalot ja etuvaloi päivitetty, niin tuo jotenkin ilmettä tuohon autoon. Mun mielestä tosi hyvän näköinen noilla. On vannetta ja alustaa. Ja keula on päivitetty puskuriin vaihtamalla. Muistelinkin väärin, että tuossa olikin 9 autoa, mitkä tuli eilen satamapuolella, sitten vielä 6 autoa, ne tulee tässä jossain vaiheessa. Mut katsotaan, että missä vaiheessa ne tulee, että sieltä tulee Nissan Stagea, Mitsubishi Galantti VR4, Mitsubishi Legnumi VR4, sitten tulee Suzuki Swiftia ja Subaru Forestry XT-korista ja joku taisi vielä olla. Mä en nyt muista täältä. Meillä on tässä kollegoiden kanssa ollut sillä lailla, että kun kahvia nyt napataan, niin pitää vetää leuanvetoa. Tässä nyt pari viikkoa sitten koitettu hieroa leuanvetoa ja pikkuhiljaa saanut semmoista tuntumaa takas, mitä joskus on saanut. Aina viikon välein sitten kehitellään niin kuin yhdellä leuanvedolla sitä vetoa. Eli jos mä nyt vedän vaikka 10 leukaa, niin ensi viikolla mä vedän 11 leukaa per setti. Pari viikkoa sitten on yhden käden leuanveto, siihen ei ollut toivoakaan. 2 viikkoa tehnyt ihan normileukoa ja nyt se yhden käden leuanveto sitten taas jokseenkin menee. Mut siinä on sitten hierottavaa siihen, mitä joskus on tehnyt, kun on vetänyt 3 putkea ihan rennosti. Työhommia kimppuun ja palataan sitten kotosalla, tsekataan ne vanteet, Crownin vanteet, jotka kävi Elekolla pulverimaalattavana. Eli siellä puhallettiin ja pulverimaalattiin vanteet. Tosiaan äijät toi mulle eilen illalla vanteet. Erityisen iso kiitos niistä. Tuli aivan törkeä siisti. Nyt olisi niinku kotosalla ja tallin puolella ja vanteet olisi ajatus niinku tsekata ja katsotaan nyt saman tien, että minkälaiset niistä tuli. Eli gunmetal väriltään ja kirkas lakka siinä on päällä ja katsotaan miltä näyttää. Joo, eli siinä on yhdestä otettu noin muovit pois ja on törkeä hyvän näköiset. Ne, jotka nyt on muutamat videot taaksepäin kattonut, niin muistat kyllä miltä vanteet näytti. Jos et muista, niin käy kurkkaamassa ja nää on ihan siistikuntoiset tää takaata ja ei voi kuin suositella Eleko pintakäsittely. Siellä oli pulveri maalattavana ja sitten nuo kyseiset Chaserin vanteet
oli kans siellä ja sitten nämä jarrusatulat. Siitä vähän näkee, että minkälaiset on ja on kyllä ollut erittäin tyytyväinen. Näihin seuraavaksi sitten renkaat hommata ja renkaat sitten päälle. Ai vitsi. Sitten mä voisinkin maalailla tän seuraavaksi mustaaksi, niin saa sen siltä osin tehtyä. Sain nyt tän väriä päälle ja samaten on tuolta toiselta puolelta maalattu. Eli se on siltä osin hoidettu. Ja sitten mä mietin, että kun tuossa on tommosia lankkuja, niin siihen voi jotain koristeita laittaa. Mitä liian jotain vanhaa osaa ripustaa siihen. Täällä on mun hyvä esimerkki. Chaserin ratti, kun se tuli, niin tuonhan voisi laittaa tuohon ja saa jotain semmoista pientä fiilistä tänne. Eli toisi tuonne seiniin jotain ja sitten tuohon voisi tuoda jotain, niin katsotaan, mitä sovelletaan sitten minnekin. Ei ole kauheasti ehtinyt täällä tallin puolella mitään ihmeellistä tekee, kun viime viikonloppu meni aika lailla niin kuin himoksella. Meillä oli semmoinen palaverireissu, viikonlopun reissu, niin työhommi oli siellä ja nyt taas pääsin löytämään pienen hetken niin kuin arjessa, mitä mä nyt vajaa tunnin ehkä nyt tässä on. Tilasin tuossa pari osaa chaseria, eli siihen on ajatus se öljykeruuseilijä laittaa, niin hommasin tämmöset radiumin liittimet. Täällä on imu- ja pakopuolelle umo. Eli tässä nämä kyseiset kappaleet ja saadaan sitten teräspunasletkut tuosta. AN-liittimet laitettu kiinni ja niiden parissa tullaan sitten väsäämään tässä, kun tätä rakennellaan. Mut joo, tähän hätä ei nyt tallille enempää, me meidän sisälle ja suihkukautta ja sitten katsotaan Inkan kanssa, jos leffa loppuu ja huomenna taas työpäivä ja uuteen päivään. Mut se tästä kerrasta ja jatketaan tässä taas sitten, kun aika on. Nyt on taas päivää vierähtänyt ja mä tulin tallille tekemään jotain. Mä ajattelin, että voitaisiin käydä vähän läpi chaserin pohjaa ja alustaa ja mitä muutosta alustan suhteen tullaan tässä sitten talven aikana tekemään. Ja eipä sen oikeastaan muuta, nostetaan ihan alkuun tää auto tuosta ilmaa ja tsekataan sitten pohjaa. Katsotaan sitten samalla, että miltä tämmöisen 23-vuotiaan Toyotan alusta näyttää. Joo, siinä olisi nyt auto ilmassa ja käydään vilkaisen. Aloitetaan täältä takapäästä ja täällä takapäässä ei ole mitään lommoja, että täällä olisi vedetty perä edellä joskus seinää tuolla Japanin päässä. Tuolla menee noin ledit, eli alustavalot on kiinnitetty tonne. Moni on tossa aikaisemmin kysynyt kans, että miten ne on kiinni, niin tosta näkee aika lailla. Jarrut on vähän paskaset tosta kesäjäljiltä. Ylipäätänsä alusta ei ole niinku putsattu mitenkään. Sinne on sitten päivitetty takavakaajatankoa. Ja nyt olisi talven aikana, että saisi kaikki nämä tukivarret ja sitten takakelkan puolettua ja pulveri maalattua. Ja päivitetään kaikki noi perän puslat, uretaanipusliin ja sitten kaikki mahdolliset puslat, mitä pystyy vaihtamaan, niin myös tänne tukivarsien puolelle. Mennään vähän tänne eteenpäin ja tosi hyvältä näyttää. Tossa oli muuten vähän huonosti yhdet johdot kiinni, niin noi kiinnittää tossa sitten kans paremmin paikalleen, ettei laaha tuolla lähellä maata. Tuohon päivitettiin silloin kisakattia. Hyvän näköinen alusta on kyllä kaikki puolin. Mä en ole aikaisemmin mitenkään tarkemmin tätä alustaa tuonut esille. Joo, ja sitten ei mitenkään yllätyksenä, että öljyä hikoilee jostain. Aika paljon tiivisteitä vaihdettiin viimeksi, mutta pitää tsekkaa, että mistä se nyt on päästänyt sitten öljyä, eli hikoilee tuosta vähän. BC Racing DS-alusta sinne päivitettiin. Edessä on kans vakaajatankoa päivitetty. Joo, siihen on sitten kans ledinauhat vedetty nippusiteillä palkkiin kiinni ja... Mutta alustan kunto on kyllä hyvän näköinen. On yli 20 vuotta vanha auto. Tossa on pintaruostetta tossa etukelkassa, kun auto on ollut vähän matala. Mutta... Ei mitään valitettavaa kyllä oo. Tosi hyvän näköinen. Siitä näki nyt vähän kuvaa, että miltä tämmönen yli 20-vuotiaan Toyotan pohja näyttää. Ja toki kaikkea yksilöllisiä, jos on Japanin pohjoisesta
Eli sieltä olosuhteista, missä on lunta ja suolataan ja sen semmoista, niin kyllä niissä korroosioita sitten näkyy kanssa. Tuolta aika pitkälti sitten näyttää japanilaisten autojen alustat. Väittäisin, että 99% on ton näköisiä, ellei paremmassa kunnossa. Otin nyt makkarista ton telkkarin tuohon. Siihen pitää sitten hommata uusi kohti, inka huomaa, että se on hävinnyt sieltä. Onkohan tää nyt joku 5-5 vai mikäli olikaan, mut se tulee siihen. Vanteille pitänyt ne renkaat hommat, en oo ehtinyt vieläkään. Sais nää edistet mustan crownin alle. Kävin tänään hakemaan näitä mustia laatikoita vähän lisää, eli vähän saman tyylistä, eli kaksi samanlaista ja kaksi vähän matalampaa. Säilytystilaa ei voi olla liikaa, koska tuota tavaraa vaan on. Ja mä kelasin tuossa alla, kun on tuota tyhjää tilaa vähän, niin siinä voisi olla sitten muutamat laatikot päällekkäin. Eli tässä säilytystilana. Eli ne menisi niinku sopivasti tonne. Eli sillä tavalla ne olisi niinku ajatus tuohon. Ei se näytä yhtään pahalta, kun tuolla muutamat laatikot. Mun mielestä sitä tavaraa voi olla niinku paljon, mutta kunhan ne on niinku siististi piilossa. Ja mun mielestä sopii tosi hyvin, vaikka nyt onkin paljon laatikoita, mutta saa ne tavarat jemmaa. Pitää huomioon käydä kaupassa kysellä, että olisiko sinne jäänyt kahva. Elikkä tämmönen lukituskahva, yhdestä laatikosta puuttu kokonaan, en tainnut katsoa tänään kun ostin ne. Muistan kyllä, että siellä oli kaksi irtokahvaa, mutta en kattonut näiden laatikoiden kohdalta, että oliko kaikissa kiinni. Ne tulee siihen, ne sopii tosi hyvin siihen noin. Noin sopii tosi hyvin tonne ylös. Ei tarvitse kato joka kerta ottaa sieltä tavaraa, niin semmoiset tavarat, mitä käyttää vähiten, niin ne on niinku jemmassa siellä, mitä voi joskus sitten tarvita. Sitten tois vielä hankinnan alla se työpöytä tuohon. Niin saisi siltä osin sitten tehtyä ja saisi niitä työkaluja kans siihen järjestykseen ja tuolta nurkasta laatikoista pois. Ja sitten listoja laittaa kiinni ja edistää niiltä osin ja maalailla vielä täällä. Niin rupeaa näyttämään sitten tää talli kans siltä, miltä sen haluaisi näyttävän. Mutta tässä vaiheessa minä kiitän, kun katsoit videon ja me nähdään taas viikon päästä lauantaina. Ja tosiaan laita kommentti alas, jos jäi jotain mieleen ja tykkää videoista, jos fiilasit. Ja nähdään taas viikon päästä ja se on tältä erää. Morjes!